Eli mun tavoitteet on viestiä tästä LAPE-asiasta ja tehdä tätä tunnetuksi ja sitä kautta saada ihmisiä innostumaan tästä LAPE-asiasta pitkällä tähtäimellä saada niin kuin näitä lasten ja perheiden palveluja entistä yhteensovitetummaksi kokonaisuudeksi. Siellä on, meillä on maakunnassa paljon hyviä palveluja ja mahtavia toimijoita ja nyt on tarkoitus saada kaikki yhteen ja tekemään niin kuin yhdessä huomisen hyvinvointia lapsille ja perheille Päijät-Hämeessä.